Hyvää päivää, vapunpäivää, hyvät toverit. Toivottavasti sinne takarivikin asti kuuluu. Puhutaan sen verran kovaa, että kuuluu. Nimittäin rikkain 10% suomalaisista omistaa 45% kaikesta varallisuudesta. Näin kertoo Tilastokeskus huhtikuun alussa. Tämän 10% osuus kokonaisvarallisuudesta on selvästi kasvanut viimeisen 20 vuoden aikana. Brittiläisen Oxfam-järjestön mukaan vuonna 2016 rikkain 1% maailman ihmisistä tulee omistamaan puolet kaikesta maailman varallisuudesta. En usko, että noita kavereita montaa tässä juhlassa nähdään, mutta tämä on kuitenkin se todellisuus, missä me eletään. Tämmöinen on nykyhetki ja tällaista järjestelmää oikeisto kutsuu toimivaksi. Pitää kehitystä hyvänä, tätä järjestelmää rohkaisevana. Se kannustaa ja rohkaisee rikastumaan. Enkä epäillekään, se varmasti kannustaa rikastumaan niitä, joilla raha jo ennestään on. Mutta me muut, meille tämä järjestelmä on aika erinäköinen ja siksi tänään, etenkin tänään ja nyt täällä, tänä vappuna, tekee todella hyvää sanoa tuo, hyvät toverit. Tekee hyvää sen vuoksi, että näinä aikoina on minun mielestäni tärkeää muistaa, kenen joukossa seisotaan. Ja kun takana on kehnosti menneet vaalit, selvä tappio ja vakava arvion paikka, takkiin tuli, turpiin otettiin, niin sen takia mielestäni on nyt tärkeää tiedostaa, mistä tullaan ja keitä ollaan. Vasemmistolainen työväenliike on aina ollut olemassa omilla ehdoilla ja menestynyt nimenomaan tekemällä omaa politiikkaansa. Siksi hän aikanaan Forssan kokouksessakin tunnukseksi otettiin irti porvareista, koska haluttiin korostaa työväenliikkeen omaa roolia, omaa politiikkaa ja omaa tapaa tehdä. Haluttiin järjestää oma työväenliike ja päättää asioista itsenäisesti. Siis haluttiin olla oma poliittinen voima ja oma poliittinen tekijä ja toimija, joka on oma lakinen eikä alisteinen kellekään muulle. Sama lääke mielestäni, oma identiteetti ja oma tapa tehdä politiikkaa on vasemmiston laajasti löydettävä myös tänään. Meitä kohtaa vahva oikeistolainen ilmapiiri tällä hetkellä Suomessa. Ihmiset eivät yleisesti ajattele vasemmistolaisen politiikan olevan järkevää tai edes mahdollista. Ja mielestäni tämä näkyy hyvin selvästi vaalien aikana. Ei ainoastaan yksittäisiä ihmisiä tai yksittäisiä puolueita ajettu nurkkaan, vaan minusta tuntuu, että ikään kuin koko vasemmistolainen arvomaailma ja ajatusmaailma olisi haluttu sivuuttaa koko ajan keskustelussa. Ja tämä on se asia, johon meidän täytyy puuttua, ja tämä on se asia, mikä täytyy muuttaa. Mulla itselläni on siis vahva luotto perinteisiin ajatuksiin, perinteisiin työväenliikkeen ajattelijoihin. Minun mielestäni heidän perusajatuksistaan ja näistä perusasetelmista, mitä he ajattelee, on pidettävä kiinni. Marx ja muut kehitti ajatteluaan koko ikänsä. Se on meidän myös tärkeää muistaa. Tärkeää ymmärtää, mikä oli heidän asenteensa ja tapansa ajatella. Pääomaakin tuli Marxilla kirjoitettua useaan kertaan, koska maailma muuttui koko ajan ja piti saada uusimmat tutkimukset, uusimmat tilastot mukaan. Ja tämä on se asenne, minkä minäkin toivoisin, että me tänä päivänä myös muistasimme. Pelkät vanhat lääkkeet ei muuttuvassa maailmassa auta, vaan on löydettävä jotain uutta ja on löydettävä nykyhetkestä se poliittinen ydin, mikä ihmisiä liikuttaa ja heitä innostaa. Oma sydäntäni on lähellä tietysti myös vasemmistohenkisen toiminnan uudistaminen. Uusien tekemisen tapojen löytäminen. Ja silloin täytyy katsoa ympärilleen. Mitä me näemme täällä? Ei pelkästään mitä me muuttaisimme maailmassa, vaan myös mitä me muutamme omassa toiminnassamme ja omassa liikkeessämme. Sillä, hyvät toverit, muutosta kyllä nyt tarvitaan tällä hetkellä. Se on ihan selvää. Omalta osaltani minä olen sitoutunut tuomaan vasemmiston 2000-luvulla ja mä toivon, että te muut olette siinä minun kanssani apuna, ei yksin, vaan yhdessä. Tietysti minun on näin helppo sanoa, kun minä olen nuori ihminen ja minä haluan senkään takia menneeseen katsoa. Mutta joka tapauksessa ajan hengen muuttaminen, siinä ei ole kysymys mistään teknokratiasta, siinä ei ole kysymys mistään pelkästä toimintatapojen muuttamisesta, vaan se muutos onnistuu ainoastaan, jos meillä on myös sisältö. Ja kun porvarimedia jahtaa sukellusveneitä Itämerellä, niin meidän on muistutettava siinä kohtaa tosiasioista, että asemäärärahojen korotukset on esimerkiksi pois kaikista köyhimmiltä ja kaikista heikoimmilta perusturvasta,
peruspalveluista. Ja kun joku yrittää puhua byrokratian karsimisesta, niin meidän on siinä kohtaa vaadittava työehtojen noudattamista, palkan korottamista ja työn tasaisempaa jakamista. Ei sen takia, että minullakaan olisi jotain turhan byrokratian karsimista vastaan, vaan sen takia, että vasemmistolainen näkökulma tulee ainoastaan työväenliikkeen esiin tuomana. Työehtojen noudattaminen, palkan korottaminen ei niitä oikeisto vaadi, vaan se byrokratian karsimisen varjolla yrittää puuttua myös näihin tärkeisiin ja meitä kaikkia suojaaviin ehtoihin ja oikeuksiin. Ja on tärkeää, hyvät toverit, kysyä, että mihin kerhoon täällä halutaan kuulua? Halutaanko kuulua siihen AAA-kerhoon, joka on ennen kaikkea huolissaan Suomen luottoluokituksesta ja valtion velasta? Vai halutaanko kuulua siihen porukkaan, joka sanoo ei kuripolitiikalle ja ei leikkauksille, joka vaatii leikkausten lopettamista ja joka on huolissaan luottoluokituksen ja velan sijaan ihmisistä, ihmisten toimeentulosta, joka ei ole sitä mieltä, että valtionvelan kasvu on ongelma, vaan on sitä mieltä, että työttömyyden kasvu on ongelma. Tämän ensiksi mainitun AAA-kerhon politiikkaa, sen joka vaatii velan kasvun pysäyttämistä, sitä ei kannata enää talousmaailmassa, akateemisessa talousmaailmassa juuri kukaan. Se politiikka on myös saanut todellisuudesta selkeän tyrmäyksen. Pitkittynyt eurokriisi kertoo selkeää kieltään siitä, toimiiko julkisen sektorin leikkaukset, toimiiko palkkojen alentaminen, toimiiko eläkeiän korottaminen lääkkeenä tähän nykyiseen eurokriisiin. Ei toimi, ja siksi tämän jälkimmäisen leikkauspolitiikkaa vastustavan kerhon, AAA-kerhon toiminta on niin tärkeää, ja sellaista toimintaa on. Euroopan vasemmisto on vuosia vastustanut EU:sta saneltua leikkaavaa ja kurjistavaa talouspolitiikan linjaa, ja siihen linjaan myös meidän on yhdyttävä. Nyt Euroopan vasemmistosta on tullut aloite Alliance Against All Streetin ryhmän perustamisesta, siis leikkauspolitiikan vastaisen AAA-kerhon perustamisesta, ja se on liittouma, johon ainakin minä haluan ehdottomasti kuulua. Ja toivottavasti Suomesta löytyy meitä muitakin ja voidaan ryhtyä yhdessä rakentamaan tämmöistä selkeää leikkauspolitiikan vastaista linjaa. Sipilä ja perussuomalaisten hallitukselta en odota mitään hyvää työtä tekevälle tai köyhälle kansanosalle. No, Helsingin Sanomien toimittaja kirjoitti viime sunnuntaina lehdessä Yhdysvaltain neuvottelemista vapaakauppasopimuksesta. Ja sai siinä loistavan tilaisuuden lohkaista vasemmistoa surkuttelevaan sävyyn, että globalisaatiosta ei voi äänestää. Eivät rassukat vasemmistolaiset ihmiset ymmärrä näitä maailman realiteetteja, eivät ole kiinni nykyajassa. Mutta hyvät toverit, eikö juuri se ole koko pointti tässä työväenliikkeen toiminnassa, että demokratiaa täytyy laajentaa ja suurten ihmisjoukkojen hyvinvointi turvata suurpääoman etujen ajamisen sijaan? Helsingin Sanomien toimittaja valitsi siinä siis aika selkeästi mielestäni kyllä puolensa. Hyvät toverit, meidät halutaan esittää pystyyn kuolleena menneisyyden liikkeinä ja toimintana. Meidät halutaan esittää itsemme ja pienuuteemme käpertyvinä, toivottomina ja elämänhaluttomina, mutta alistutaanko me siihen? Ei, koska me itse voimme päättää, ketä me olemme. Ja miettikää, hyvät toverit, mikä täällä on pystyyn kuollut liike ja ajattelu, ellei juuri sokea markkinausko ja puhtaasti ideologinen, faktoista välittämätön, yhteisesti hoidetun talouden ja demokratian halveksunta. Mikä on aikansa elänyttä, ellei asemäärärahojen korotusta ja NATO-jäsenyyden vaatiminen, sotaan ja viholliskuviin pohjaavan kansainvälisen politiikan kannattaminen? Mikä on menneen maailman liike, ellei ihmistä eriarvoisesti kohteleva, kotiin, uskontoon ja isänmaahan turvaava vanha oikeistolaisuus? Huomatkaa, että nuoret, uudet, oikeistolaiset kokoomuskansanedustajat eivät ole suurimmalta osin liberaaleja, vaan nimenomaan konservatiiveja, isänmaallisia ja perhearvoihin nojaavia. Ja kaikista tärkeimpänä, mikä on itseen käpertymistä, ellei muun maan osan ja maailman unohtaminen? Toverit, tänään, huolimatta siitä, että turpiin tuli vaaleissa, me ollaan edelleen osa kansainvälistä työväenliikettä. Ja huolimatta siitä, tänä päivänä, että meillä on globaalit massatiedotusvälineet, minusta ainakin tuntuu, että me ollaan enemmän yksin kuin koskaan ennen ja kauempana maailmasta kuin koskaan aikaisemmin. Me tiedetään ja ymmärretään vähemmän, me kykenemme vähempään ja juuri tämän ristiriidan ja ratkaisijaksi tarvitaan edelleen työväenliikettä ja yhteistä kamppailua. Ollaksemme jälleen osa sitä globaalia liikettä, mihin me ollaan aina itse asiassa kuuluttukin. Ja lopuksi, mistä tulee ajattelumme sisältö? Mistä tulee työväenliikkeen ideologia? Mistä vasemmistolaiset ajatukset nousevat? Minun vastaukseni on, että viime kädessä laajojen ihmisjoukkojen keskuudesta joka puolelta, siis teiltä, ei minulta. Ne eivät synny missään norsunluutorneissa,
vaan laajassa toiminnassa, joka puolella ja jokaisella elämän osa-alueella. Hyvät toverit, itse minä ainakin ajattelen, että nyt tarvitaan myös nöyryyttä ja pienen ruohonjuuritason toiminnan ymmärrystä ja rohkaisua. On ensiarvoisen tärkeää vasemmistolle muistaa AY-liikkeen ja kansalaistoiminnan merkitys, sillä sieltä viime kädessä paitsi nousevat nämä meidän keskeiset teemat, niin sieltä myös löytyy voima niiden teemojen läpiajamiseen. Aivan tavalliset ihmiset ympäri maata ja ympäri maailmaa ovat täynnä uusia ajatuksia ja myös täynnä voimaa maailman muuttamiseen, jos vain tilaa ja keinot annetaan. Näillä sanoin minä toivotan teille erinomaista kansainvälistä työväen juhlapäivää. Kiitos.